Nyt saadaan hiukan kuviota pyörimään. Hyvä syöttö takatolpalla. Järvinen näyttää loistavaa syöttötaitoa, mutta ei onnistu Hämeenaho saamaan kiekkoa häkkiin. Nyt oli hieno tilanne. Oikeastaan ensimmäinen maalipaikka Ässillä koko tähän avauserään. Ei maalia. Ja kohta on TPS täysilukuinen. Järvinen maalilla ja kiekuntaa kiekon häkkiin ja tuleehan se ylivoima maali. 2 sekuntia jää hyvää jäljelle. Miksa Järvinen, joka hetki sitten tarjoili aika hienon passin Hämeenaholle sinne takakulmalle. Ja kun ei kelvannut, niin päätti mennä itse maalille ja heitti siellä sitten pienet peivit. Suurin piirtein spinnon ramat ja painoi sitten kiekona kämmeneltä sinne patiojen välistä maalin perukoille, joten ylivoimaa osumaan Ässille tulkampailua TPS-kulmauksessa. Ja lopulta sieltä ottaa pallon seuraa kiekon, mutta nyt tulee kiekon menetys sitten ja siellä pääsee töylittämään, heltelemään Nestor Noiva ja kyllähän se sinne sisään menee. Ja nyt vietiin siinä kyllä sitten TPS-puolustajaa pahemman kerran nuori 18-vuotias Mitja Jokinen. Tulee melkoinen hassi ja kiekon menetys ja toinen nuorukainen Nestor Noiva, 20-vuotias Helsingin Jokereiden kasvatti, ryövää kiekon. Kevästi hyökkäyksen ykkösketjun turvin tässä molempien joukkueiden ykkösviisikon tiellä. Kiekon menetyksiä tulee SM-topea vastaiskuun, sieltä tullaan Hämeenaho maalille ja sitten on 3-0. Jan-Mikael Järvinen, kapteeni itse, 36-vuotias. Miksa Järvinen tyylittelee jo illan toisen osumaansa ja nyt on TPS kyllä, sanoisinko, hiukan purjeessa ja en ihmettelisi, vaikka Tomo Miettinen ottaisi hetken päästä aika lisää tähän peliin. Karmea kiekon menetys Tepsille keskialueella ja Ässät kuittaa sen hienosti, maltoi Lenni Hämeenaho. Kiekko hyökkää suojelle, odottaa siihen Juholalle. Juhola hakee Kuningas syöttöä neliön läpi ja siihen pääsee TPS väliin ja tulee alivoimalla vastaiskuun ja se on sitten hieno maali, hieno viimeistely. Eidan Dunas nyt tulee nuorelle Juholalle sitten hyökkäys päässä ylivoimatilanteessa, melkoinen virhe ja TPS kuittaa. Sieltä tulee TPS:n kanadalaiset ja iskevät maalin vastahyökkäyksestä 2-1 vastaan. Kulmaukseen Järvinen kaivaa kiekon Salmelan avustuksella kun tiukkuille. Salmela uudelleen sitten välillä laitaan. Hyvällä liikkeellä tullaan nyt ja Järvinen tarjoilee sitten paikkaa maalin edustalle. Ja Emil Erholz tekee hienon maalin. Nyt Ässät iskee kyllä kovalla prosentilla tässä ottelussa maalipaikoistaan. Ja Miksa Järvinen, kokenut tässä kapteeni, on kyllä liekeissä. Tehotytö 2+1 Erholzille myös maali tähän peliin, mutta loistava oli suorastaan Raipe Helmismäinen lätty Miksa Järviseltä sinne maalille ja Emil Erholz. Ertsi ei erehdy laittaa aivan sinne parrun alle. Meillä on Viljanen eteenpäin, Hämeenahon siirto Kutserikeen. Siellä Viljasen kanssa on, kun sitten tulee TPS:lle paikkaa ja Vili Munkki nostaa ylähyllylle ja TPS tekee sen kavennusmaalin 4-2 ja nyt on todella mielenkiintoista nähdä sitten, vieläkö TPS syttyy pelaamaan ja taistelemaan pelin voitosta. Vili Munkki ottelun varsinaista peliaika jäljellä sitten tyhjiin, yrittää Feetu Fihteen ja sinnehän se sitten menee, ei paljon siinä aseittele kiukaisten Kutserov. Veetu niitti ja laittaa kiekon tyhjään maaliin lukemat 5-2 jo tässä Kutserikeen ja näin soi summeri. Tämä peli on päättynyt ja se päättyy kotijoukkue Ässien 5-2 voittoon. 2 voittoa meille kaatui Vaasassa Sportön, kun Ässät sieltä vieraili tänään kotiottelussa 5-2 voitto Turun Palloseurasta.